No niin, eli Motocross ja Stunt Academy 2019 tänä vuonna yhdistettiin Motocross ja Stunt Säkkisen Nikon kanssa. Vedetään tämmöiset kaksi leiriä peräputkeen, puolitoista päivää kestää ja lapset on yö yli täällä. Ja treenataan vähän tasojen mukaan tekniikoita ja sit perus motocross-ajoa ja kurveihin ajoa, töyssyihin ajoa. Yritetään pitää keula ja renkaat maan tasalla ja silleen, että opittaisiin ne tekniikat ennen kuin aletaan oppia mitä temppuja ja muuta. Meillä on kaksi rataa, meillä on tää nopea rata ja sitten on töyssyrata toisella puolella compoundia. Paikkana on tää mun eli Sebastian Westberg Freestyle Motocross Ranchi. Ja viimevuotisen malliin leirin kuuluu, mä oon hankkinut 5 pyörää, meillä on 2 puoliautomaatti 76-kuutioista BSC minicrossia ja sitten meillä on 3 125-kuutioista BSC:tä, niin pääsee vähän kytkimen makuun ja sitten puoliautomaatti ajamaan ihan tason mukaan. Joo, ja leirimäisesti on tavoite, ettei ole pelkkää ajoa, vasta kun ollaan koko päivä ajettu, niin käydään vähän veneilemässä, käydään syömässä poikien kanssa, sitten illalla grillataan vähän makkaraa ja mietitään niitä päivän juttuja sitten tuolla saunassa, että miten niihin kurveihin ajettiin ja missä se oikea jalka pitää löytyä silloin, kun on liikaa vauhtia. Toivon mukaan saadaan jatkoa tällaiselle kanssa tulevaisuudessa. Isot kiitokset ravintola Niksorille, ketä on tarjonnut meille burgerit siellä ja terassiravintolassa. Ja sitten 24MX, joka antaa lahjakortit pojille tästä leiristä. On kyllä tosi hauska nähdä, miten nopeasti tuollaiset nuoret pystyy kehittyä, kun ne saa sen tarvittavan opetuksen ja tauon siihen. Et sen jälkeen, kun ollaan saunuttu ja mietitty läpi näitä juttuja edellinen ilta, niin seuraava aamu ne ajaa pienet ammattilaiset jo ja kaikki vaihteet ja kytkimet ja jarrut löytyy heti. Et se on kyllä se juttu, minkä takia mä luulen, että me pääasiassa Nikonkaan nyt tätä lähdettiin tekemään kanssa uudestaan ja toivon mukaan kanssa tulevaisuudessa. Ja se on positiivista tietysti, että leirin paikat loppuu ihan ilman minkäänlaista markkinointia. Et tavoitteena ei ole ottaa 10 ihmisiä tänne kerrallaan, vaan otetaan se. Meitä on nyt 6 ja 7 näissä ryhmissä ja se niinku takaa sit sen, että me pystytään antaa ihan yksityistä opetusta kaikille ja kaikki pystyy oppimaan nopeasti, jos vaan malttia löytyy. Ja kaikki on käynyt kerran tai kaksi ojassa, mutta sitten taas kuitenkin omaksunut sen, että siitä oppii aina jotain, niin se on se pääjuttu tässä. No niin, se oli leiri 2019. Nyt sauna ja pojat on päässyt uimaan ja pesemään itsesi. Ja sit vielä makkarat grillille ja siinä alkaa sit olemaan oikeastaan 2019 Stunt ja MX Academy. Muistakaa tilata kanavaa ja kommentoikaa tähän alas, jos haluaisit olla mukaan tällaisen leirillä. Me koitetaan järjestää se myös ensi vuonna. Kiitos!